Jaakko Parkkali tässä, moi! Tällä torilla on kohesti julistu Suomen mestaruutta. Nyt lähdetään katsoa, miten Hämeenlinna kannattaa omia. Let's go! Mitä se HPK, mitä se merkitsee hämeenlinnalaisille? No sehän on kaikki kaikessa. HPK! HPK! Hassuttelee vastustajaa! HPK! Hassuttelee vastustajaa! HPK! Hassuttelee vastustajaa! HPK! Se on siellä! Siellä! Mahtavaa! Ennen oli vähän fanioin vähän liikaakin, sitä tuli kommenttia. Sitä tuolta oot tullut valvojiltakin, että vähän liikaa. Ai ai, meidän saa tehdä lapasesta. HPK! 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 Erittäin fanaattista jengiä, huikeat faneja löytyy täältä torilta. Kommentoi alas, mikä on sun lempi liigajengi ja miten sä kannatat sitä. Sitä kautta sulla on mahdollisuus voittaa Jutin aitioon Nokia-areenalle sun lempi liigajengin matsiin sun brändien kanssa liput. Nähdään, se on moi!